helvetti! Voi vittujen kevää! Saatana! Voi saatana! Vittujen vittu! Voi vittu! Voi helvetti! Voi helvetti! Voi vittujen kevää! Perkele! Ei saatana! Voi vittu! Saatana! Jumalauta! Voi saatana! Voi vittujen kevää! Jumalauta! Ei saatana! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Katos päivän, no mitäpä laitetaan? Mitä helvetti? Voi vittu! Jumalauta! Ei saatana! Saatana! Vittu! Voi vittu! Ei saatana! Onko minä ikinä kertonut minun painiurasta? Joo, minä olin Peräjärven Huluppeen Hookkani. Minun puolujuttakin on maailman kuulu, mutta menestyksen tiellä on se, kun minun mikkitaajat ei ollut kovin kummosia. Porukka aina rupesi naaramaan, kun minä sanoin, että pistä sinä poika suuta soikemalla, että minä tervasen sinua ohtaa. Ei saatana! Voi saatana! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Voi vittu! No mitä helvettiä?